Revoakan poika oli vanha renki. Silloin oli rautainen vielä yhteishenki. Silloin kun tehtiin liftajista lihasoppa ja heitettiin tuvalla tialla puunoppa. Silloin kun autettiin kysymättä, ojennettiin kättä, jos oli pelto kyntämättä. Aina löytyy opetus jokaisesta persestä. Kun vääntää nenästä, niin mitä tulee persestä. Tänään tehtiin syntiä, syötiin hattu päässä samassa pöydässä, mutta eri leirissä. Sanat ei tuu koskaan, liiku tarjollaan. Ne tulee yksi, kaksi, ei linkkimailla halmeella. Etelä-Karjala pitäis kiertää muuri. Ja se keskitysleiri oi suuri. Tarkoita vaan, että liemi sekoittuu kiinteistömaailmalle. Siberian karkotus, Revoakan poika, se oli vanha renki. Silloin kun oli vielä rautainen yhteishenki. Silloin kun naiset vaan synnytti, sata samassa tuvassa yöllä nyt.